Kesän avaukseen. Mä olin vajaa puoli vuotta sitten täällä avaamassa tätä joulua ja joulupuun katua. Niin oli kuulemma hirveän iso epäilys, että se kotsa, joka mulla oli päässä, että se oli mäntyharjuhattu. Jottei nyt jää kenellekään epäselväksi, että missä joukoissa tässä seisotaan, niin ihan aluksi. Sitten me pohdittiin porukalla tätä kesän avaustapahtumaa ja oli mulle esitetty kaksi vaihtoehtoa pitää tätä avauspuhetta. Toinen oli kaupungin strateginen tulevaisuus ja toinen oli sitten H-kirjaimella alkava muu juttu. Ja saatatte arvata, että valitsin tämän jälkimmäisen. Nyt yleisen pyynnöstä huolimatta luen tämän. Tarinan nimi on Helmi. Ei liity millään tavalla ratajuttu. Heinola, Helmi Hämeen, vuokuu hyvää hurmushenkeä. Hienoja hetkiä Heinolassa. Alla hiipii helmikuussa, helle hellii heinäkuussa. Hienot hiekkarannat Heinäsaaren, harmit haihduttaa. Huvittelua, haaveilua, hulluteluakin harjulla. Herkuttele hyvin Heinolassa, hurmaanu hengen ravinnosta. Huastele hieman hittaille hämäläisille. Havaitset hauskoiksi, hilpeiksi heinolalaiset. Helppo hengen heimolaisiksi heittäytyä. Hylkää huono homma, hae hyntteesi hyvän tuuliseen Heinolaan. Haluan huikata, heleätä helluntaita, hyvää heinäkuuta. Oikein hyvää kesänavauspäivää kaikille. Vuoden positiivisemman henkilön nimeäminen. Pyydän lavalle Nuorkauppakamarin edustajan Katja Toivasen, kaupunginjohtaja Jussi Teittisen ja vuoden 2013 vuoden positiivisemman yhtäpiirikoiran edustaja Ulla Renko. Olkaa hyvä. No niin, hei vaan kaikille. Elikkä mä olen Toivasen Katja tuolta Heinolan Nuorkauppakamarista. Ja olen saanut kunniatehtävän julkistaa vuoden 2014 positiivisemman heinolaisen. Ja se, minkälaista henkilöä lähdettiin etsimään, niin kamari yhteistyökumppaneineen etsi kuudennen kerran positiivisinta heinolalaista. Ja henkilö voi olla nuori tai vanha, mies tai nainen, urheilija tai johtaja, opettaja, hoitaja. Ammatilla ei ole mitään väliä. On tärkeää, että hän voi toimia esikuvana muille. Ja palkinnon voi toki vaihtoehtoisesti saada joku organisaatio, yritys tai yhteisö, mutta pääasiat on niin kuin toiminnallaan vaikuttanut ympäristössään positiivisesti. Ja kamarimme kanssa näitä yhteistyökumppaneita tässä projektissa on ollut Heinolan kaupunki, Itä-Hämeen lehti, Helmi-säästöpankki, Heinolan City-marketti ja positiivarit. Ja näistä koostuva raati on valinnut äänestystuloksen mukaan positiivisemman heinolalaisen.
sitten tässä on hieman perusteluita tämän positiivisemman heinolalaisen valinnasta. Ja nämä on suoraan äänestyslipukkeista otettuja. Eli hän on todella positiivista energiaa ympärilleen luova ihminen. Innostanut toimintaan mukaan paljon lapsia ja nuoria sekä heidän vanhempiaan, saaden aikaan paljon sosiaalista toimintaa ja ystävyyssuhteita. Innostava, tärkeintä ei suinkaan ole voitto. Aina kannustava, hymyileväinen. Ja ennen kaikkea käynnistänyt Heinolaan valtavan korisbuumin. Elikkäs vuoden 2014 positiivisen heinolalainen on Vesa Hämäläinen. Annetaan Vesalle iso aplodit. Viime vuoden positiivisin virtapiirikuoro onnittelee tämän vuoden positiivisinta. Tässä on kaikki kuorolaiset, joilla ei ole papiljotit päässä tällä hetkellä, koska meillä on illalla konsertti tuolla lukiolla kello 18. Ja virtapiirikuoro antaakin onnitellen pääsylipun tänne meidän illan konserttiin. Tervetuloa. Kiitoksia kaikille. Täytyy sanoa, että tuli aika puskista, mutta hieno tunnustus, ja kun tämä tulee niin kuin yleisöäänestyksellä, niin se tuntuu vielä paremmalta, ja näen tämän niin kuin kunnianosoituksena myös niin kuin, ei pelkästään heinolaiselle koripallolle, vaan kokonaan niin kuin lasten liikunnalle, mikä täällä Heinolassa on minun mielestä aika vireetä. Kiitoksia vielä kerran. No niin, kaupunginjohtaja tuossa muistutti, että jos virtapiirikuoro tulee aina halamaan, niin kannattaa todella tavoitella tätä titteliä. Olen samaa mieltä. Ja musiikin ystävien puolen orkesteri päättää tilaisuuden. Thank you.